erkanemiskaistaan, sitten pysy vasemmalla. Joulupukki matkailee. Joulupukki matkalla Ideaparkkiin. Joulun avaus oli 15. marraskuuta Aja 2013. erkanemiskaistaan, sitten pysy vasemmalla. Ja näin vaihteeksi marraskuussa jälleen on aurinkoinen päivä, loskat vähän ikkunalla, mutta pukin poron nokka ohjautuu navigaattorin apastamana kohti Ideaparkin 200 metrin jälkeen pysy vasemmalla. Minimani myymälää, jossa pukki Pysy palvelee. vasemmalla. Pukki palvelee jälleen kello 12-17. Tervetuloa tapaamaan pukkia ja ottamaan ikimuistoisia kuvia itsestanne, lapsistanne, Käännös isovanhemmistanne oikealle tulossa. joulupukin kanssa. Tervetuloa Minimaniin. Autoileva joulupukki tervehtii ja hyvää joulua toivottaa. Kenties vielä näemme valkoisenkin joulun, kun näemme näin aurinkoistakin aikaa joulun alla. 600 metrin jälkeen käänny oikealle, sitten pysy vasemmalla. Kuten näette, joulun aika on välillä kuin intiaanikesää, vaikka pitäisi olla jo kaamosaika. Ja tuolla Ideapark jo häämöttääkin. Jatkamme matkaa ja toivotamme kaikille oikein ratkiriemukasta joulun aikaa.